firma on asentanut tänne öljylämmityksen rinnalle tämmöisen hybrid-lämmityksen, eli tuolla taustalla pauhaa ilmavesilämpöpumppu. Kerros hiukan tästä ulkoyksiköstä nyt ensinnäkin, kun ollaan tässä ulkona. Joo, no tässä ulkona on nyt 12 kilowattinen Mitsubishi Electric ulkoyksikkö, vesi-ilmalämpöpumppu ulkoyksikkö, joka pauhaa päällä nyt. Se on öljylämmityksen rinnalla ja tuottaa nyt niinku lämmitysvettä patteriverkostoon kyseisessä talossa. Minkälainen tää asennushomma oli? Kuinka kauan siinä meni ja mitä kaikkea siinä tehtiin? No yleensä tässä menee noin 1-2 päivää riippuen vähän kohteesta. Ja sehän asennetaan niinku melkein aina paluuputkeen, lämmitysverkoston paluuputkeen, niin se on nopea ja helppo asentaa tällainen. Ja siinä ei niinku tuu mitään, että käyttövesi lämpenee tällä hetkellä tässä niinku öljyllä, kuten ennenkin. Onko siinä jotain, mitä pitää ottaa huomioon sitä asennusta suunnitellessa tai tehdissä? No totta kai kaikki läpiviennit kannattaa hyvin tehdä, mihin ulkoyksikkö sijoittaa. Sehän ei ole niinku ihan äänetön laite. Et totta kai se on uusi juttu asukkaille. Sitten mitä muuta, pannuhuoneessa tarvitaan hieman tilaa, yleensä laitetaan puskurivaraaja väliin ja muuten ei niinku hirveästi. Tää on silleen helppo ja nopea verrattuna siihen, että otetaan kokonaan esimerkiksi öljykattila pihalle ja jotain tilalle. Oliko tää kuinka helppo, vaikea homma vai oliko tää ihan samanlainen homma kuin kaikki muutkin tällaiset vastaavanlaiset, mitä te olette tehneet? Tää on ihan samanlainen kuten kaikki muutkin. Tässä oli vähän pidempi matka kylmäaineputkeen ja sulatusvettä piti johdattaa sisälle viemäriin, niin siinä tuli pari ekstraa porausta ja näin poispäin. Joo, alright. Hei, käväs katsoa sitä pannuhuonetta, niin katsotaan miltä siellä näyttää. Tässä oli tosiaan tää ulkoyksikkö, mikä sitten, niin kuin sä sanoitkin, niin tuottaa sitä lämmintä vettä patteriverkostoon. Mutta katsotaan miltä pannuhuoneessa näyttää. No niin, nyt tultiin tänne, eli kerropas mitä täältä löytyy. No täällähän meillä löytyy niinku periaatteessa tässä ilmavesilämpöpumpun sydän, eli ohjauslogiikka on tässä. Täällä on käyttösäädin, me nähdään, että laite on nyt päällä, tekee lämmitystä ja on käyrä ajolla. Tässä seuraavaksi meillä on levylämmön vaihdin, joka luovuttaa sit lämmitysenergian siihen verkostoon, patteriverkostoon. Ja me ollaan asennettu nyt tänne väliin 100 litrainen puskurivaraaja, joka työntää sit sen veden sit eteenpäin sinne verkostoon. Ja miten tää periaatteessa toimii, on että meillä on ulkolämpötila käyrä tässä vanhassa Åmanin shuntissa. Ja sitten meillä on uusi käyrä on tässä Mitsubishi Electricin ilmavesilämpöpumpussa. Ja tää on 2-3 astetta korkeammalla, niin silloin tää niinku lämmittää ekana. Ja ohitetaan tämä, eli lämmitysvesi menee suoraan ton ohi ja verkostoon. Eli tässä on tämmöistä automatiikkaa, mikä sitten osaa itse sen ikään kuin vaihtaa sitten Kyllä, mukaan, kyllä. miten nyt on sen säätänyt niin sanotusti. Kyllä. Juuri näin. Eli käyttäjän kannalta tämä on hyvin yksinkertainen ja helppo. Just kun tää on vaan kiinni siellä lämmityspuolen putkissa, niin tää ei niinku tee käyttövettä tää uusi ilmavesilämpöpumppu, vaan se lämpenee vielä edelleen tuossa öljykattilassa. Niin tässä ei tarvii hirveästi säätää. Tää pannuhuoneen asennukseen liittyvät jutut, niin kuin toi sun takana oleva laitteisto ja muu vastaava, niin nääkin nyt ilmeisesti oli ihan helppoa kauraa niin sanotusti teille, mitkä teette tätä ihan työksenne koko ajan. Kyllä. Tässä ei ole mitään niinku erikoista. Mitä sä itse oot niinku mieltä tästä hybridistä? Niin kuin sanoit, niin toinen vaihtoehto tietysti olisi ollut se, että oltaisiin kannettu tuo öljykattila ulos, mutta sitten toisaalta, kun on hyvä ja toimiva öljykattila, niin minkäs takia sitä toisaalta kaatopaikalle heittää? No näähän se juuri on, että esimerkiksi joskus asiakkaalle tulee mieleen, että hei, nyt pitäisi saada ilmavesilämpöpumppu nopeasti tai jotain tähän niin kuin auttaa tätä vanhaa järjestelmää. Silloin ehkä on toimiva järjestelmä, toimiva öljykattila sekä öljy jäljellä. No ei kannata heittää pois ne vanhat öljyt, niin silloin voi asentaa tämmönen niin kuin rinnalle.
Ja tämähän on varmaan siis huoltovarmuuden kannaltakin hyvä juttu, kun sä et ole ikään kuin yhden lämmitysjärjestelmän varassa vaan. Ja sitten tietysti se, että kovilla pakkasilla sä voit käyttää öljyä, mikä on kuitenkin tehokas lämmitysmuoto. Ja sitten kun on vähän viileämpää ja näin poispäin, ei ole niin kovat pakkaset, niin sitten tuolla se lämpöpumppu pöhisee. Tuleeko sulla itselle jotain muuta mieleen, mitä nyt tähän hommaan liittyy haluaisit näin asentajan näkökulmasta sanoa? Ei, joskushan on niinku sellaisia kohteita, missä on patteriverkoston menovesilämpötila on todella korkea. Niin silloin siihen ei yleensä nämä ilmavesilämpöpumput, mitkä on markkinoilla, niin eihän ne tee enemmän kuin 60-65 asteista vettä. Niin silloin tämmönen järjestelmä sopii siihen mainiosti. Niin. Koska silloin me voidaan lämmittää enemmän sit öljyllä, kun on kovemmat pakkaset ja tarvitaan enemmän lämpöä sinne. Niin fakta on varmaan kumminkin se, että jos olisit pelkän sellaisen lämpöpumpun varassa, niin se ei kovilla pakkasilla välttämättä enää riitä. Ei, näinhän se on. Jes, hei, kiitoksia. Kiitos.